าคณะคือเต้นOle, olutta, hyvät ihmiset. Olutta, parikin astetta lämmintä. Kohta La Ligan kärkiottelu. Turist. Torres oli pakko heittää se yksi. Bileet.
ollaan IFK. Ei, me ollaan IFK. Kyllä. Jotain tuttua. Ei tänään. Se melkein kuin HIFK:n matsissa olisi. Melkein. Tää on joku Veikkausliiga, isompi stadioni. Lisää, vamos! Vamos! Kuka tuli ja meni kentälle, mutta bileet ja kaljaa. 4 nyt alkaa peli ole siinä. Se oli hänestä. Kyllä. Oh, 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 oh,